Nyt on kyllä niin pieni muna, että ei meinaa edes tää suurennuslasi auttaa. No niin, tervetuloa taas tänne askartelun nurkkaukseen. Ja viime viikollahan me istutettiin nää rairuohot ja ne on oikein hienosti lähtenyt kasvamaan. Ja ollaan saatu hirveästi fanipostiakin, niin kiitos teille niistä. Ne on tosi hienoja. Mutta tällä kertaa voitais tehdä näitä pajun oksia. Täällä on sit myös näitä munia, mitä silloin maalattiin toissa viikolla, muistatte varmaan. Niin niitähän voitais ruveta laittamaan kiinni näihin oksiin tälleen hienosti. Tää pääsiäinenhän on semmoista aikaa, että hirveissä männeissä jahdataan tipuja ja sitten aamulla herätään noita akan vierestä ja mietitään, että mikäköhän yllätys sieltä munasta löytyy. Joo, no niin, leikki siksi. Tosi moni unohtaa sit sen asun kokonaan, kun lähdetään virpomaan, niin sen takia mulla onkin täällä tämmösiä kasvomaaleja. Joo, kautaa tehdään vaikka kun kissa tai joku semmonen. No niin, sitten lähetään. Meillä onkin tässä paljon tekemistä. Saako virpoo? Tälle ei voi käydä, kun lähtee virpomaan, mutta ei siinä mitään. Kokeillaan ensi vuonna uudestaan. Ei mistään mitään välitetä. Tämmösiä rytkyjä vaan jätetään tänne luontoon. Noni, me tuollakin on rengas. Ei se rengas maadu. Ja siellä on toinen. Meikäläisen hommaahan tää on sitten. Ja sinäkö kävit ne renkaat pöllimässä? Ei, kun tätä luontoa vaan yritän siivota. Kaiken maailman rojuutaat sitten löytyy. Valmistaudu verilöyly! Voitais käydä keräämässä vähän pajun oksia. Mä tiedän yhden hyvän paikan, missä niitä voisi olla. Tää on niin tätä nykyään, että tuollakin kasvaa vaan yksi, että ne tulee niin myöhässä, tiedätkö? No, mä käyn hakemaan. Kannattaa muuten varoa, tää on miinotettu tää alue. Kilpailuahan tää on, että se pärjää, joka tietää oikeat paikat. Käydään nyt ensin tuossa Niemisillä, että Niemistä tunnetaan siitä, että ne antaa aina paljon palkkaa, niin... Mä käyn nyt siihen. Sit vaan eteenpäin. Pitsojakin riittää vielä. Vuodeks pizza sulle, palkkaa muuri. No mitä tarjota? No ootas mä katon tuon keittiöstä. Ja kun tällä alalla on ollut pitkään, niin vääjäämättä tulee välillä tommosia tyyppejä. Nyt teki anto tomaatin. Joo. Mennään eteenpäin. Ei ole varmaan ketään kotona. Mä käyn kattoo, jos tuolla olisi joku. Sä oot ja mitä vittua sä teet mun mailla? Ei kun mä oon vaan virpoja, Niin. Päästä yksikin saatana inauksi, mä lasken susta lävitte. Älä nyt, sä oot vaan stressaantunut. Tänne näin sieltä. Ja palkka mulle, joo niinhän se menee. Hei, tää on oikein hieno, mä käyn kattoo tuolta jotain tarjottavaa. Niin, mitäs tästä nyt sitten? Oisko tossa pojille? No mä en nyt löytänyt muuta kuin tällaisen puoliksi syödyn nakin. Kai tää on vielä ihan hyvää, niin ottakaa siitä. Kiitos vaan teille.